kaikista eniten siitä, että nyt tuli keväällä 10 vuotta yrittäjyyttä täyteen ja se, että työntekijät on ollut hirveän sitoutuneita. Me ollaan onnistuttu tekemään hienoja tuotteita hyvällä brändillä ja jotta se on mahdollista, niin meillä täytyy olla loistavat viljelijät ympärillä ja ammattimainen henkilökunta taustalla. Tämä on perheyritys ja se, että me pystytään tarjoamaan useita peitä elämyksiä meidän asiakkaille. Nousiainen on mukava pieni maalaiskunta, missä on niin kuin kaikki tuntee kaikki ja täällä on helppo olla. Sijainti melko lähellä Turkua ja sitten ehdottomasti tämä upea luonto. Tosi hyvät liikuntamahdollisuudet. Parasta on sekä yrittäjänä että yksityishenkilönä se, että kun tarvitsee paljon yhteistyökumppaneita, kirvesmiehiä, maalareita, kuljetuspalvelua, mitä tahansa, niin täältä saa aina apua. Yrittäjänä nousiaisissa edelleen, eli ei ole tällä hetkellä ainakaan aikomusta muuttaa tätä hyväksi havaittua suuntaa. Mä näen itseni näissä samoissa ympyröissä, ehkä toiminta laajentunut, ehkä saa itse keskittyä jopa jo muuhunkin 5 vuoden sisällä. Itse uskon, että 5 vuoden päästäkin vihannekset ja perunat tekee kauppansa, niin mihin tästä itse pääsisi.